Helppo vaatia ja pyytää, mutta mistä rahat? Yliopistotutkija Pauli Rautianen Tampereen yliopistosta on luvannut puhua meille sosiaalisista perusoikeuksista ja taloudesta. Kiitoksia. On tuota, siis Pauli Rautiainen ja tällä hetkellä uh, Tampereen yliopistossa yliopistotutkijana. Kuuluuko tämä mikki johonkin? Kuuluu. Hyvä. Yes, Tampereen yliopistossa yliopistotutkijana ö, on tämän vuoden pyörittänyt kahta tutkimushanketta keskeisesti, jotka molemmat jollain tavalla liittyy perusoikeuksien ja talouden suhteeseen. Meillä on tämmöinen perusoikeudet sosiaaliset ja sivistykselliset oikeudet syrjäkunnissa hanke, jossa ollaan katsottu, miten syrjäkunnissa asuminen vaikuttaa ihmisten sosiaalisiin ja sivistyksellisiin oikeuksiin. Ja toisena hankkeena ollaan valtioneuvoston kanslialle rakennettu indikaattori kehikkoa siitä, miten oikeuksia ennen kaikkea taloudellisia, sosiaalisia ja sivistyksellisiä oikeuksia tulisi, tulisi Suomessa mitata. En kauheasti kuitenkaan puhu teille näistä hankkeista, vaan yleisesti sosiaalisista oikeuksista ja taloudesta. Tuomas puhuu ehkä hiukan konkreettimmin, mä aloitan hiukan abstraktimmin. Mutta jos me aloitetaan sosiaalisten oikeuksien pohdintaa tässä ajassa ja katsotaan, mitä niistä tässä ajassa sanotaan, niin esimerkiksi Euroopan neuvoston useat asiakirjat toistaa tällä hetkellä sitä, että Euroopassa eletään pahinta ihmisoikeuskriisiä sitten toisen maailmansodan. Ja myös sitä, että tämä kriisi on nimenomaan sosiaalisten oikeuksien kriisi. Se on sosiaalisten oikeuksien kriisi sen takia, että Euroopassa on tällä hetkellä osana käynnissä olevaa talouskuripolitiikkaa havaittu, kehityskulkuja, jotka, on, jotka tuottaa as, as, eriarvoisuuden kasvua siinä merkityksessä, ää, jota vastaan sosiaaliset oikeudet on pyrkineet tai pyrkivät normatiivisesti asettamaan rajoja. No, tämä on myöskin hidas kriisi. Öö, jos me haetaan sosiologi Jörän Ternbornin tuoreen kirjan otsikosta tämä kiteymä tälle, että mistä me oikeastaan puhutaan, me puhutaan siitä, että eriarvoisuus tappaa ja eriarvoisuus tappaa ihmisiä eri tavalla. Se tappaa hitaasti, mutta varmasti. Se tappaa sillä mekanismilla, jossa esimerkiksi miehen ja korkeasti koulutetun miehen elinajan odotteet on lähteneet ää, leviämään entistä, entistä kauemmaksi toisistaan. Tämän tyyppisillä mekanismeilla. Lapsiköyhyys on Euroopassa jatkuvasti kasvussa. Eri lailla erityyppiset heikot ja haavoittuvat ihmiset on jäämässä yhä enemmän jälkeen väestön keskimääräisestä elintasosta ja kykenee entistä, ää, entistä heikommin nauttimaan ihmisarvoisesta elämästä. Tämä on ehkä sitä niin kuin taustasummausta. Ja tämä keskustelu tässä muodossa on vanha. Me voidaan katsoa vaikka 1800-luvulla luvun lopunkirjoituksia, jos me poimisin teiltä, teille jonkun, niin vappuna voisi vaikkapa laulaa sen kansainvälisen siihen kolmanteen säkeistöön asti, jossa tote, todetaan, että köyhän ihmisoikeuskin on vain tyhjä lause tuo. Siinä mielessä siis sosiaalisten oikeuksien ja talouden suhde on aina ollut läsnä, ja sosiaalisten oikeuksien ja talouden suhde on klassisesti sitä, että kun taloudessa menee huonosti, sosiaalisten oikeuksien toteutuminen eriytyy. No, hypätään vähän juridisempaan näkökulmaan. Sosiaaliset perus- ja ihmisoikeudet on ö, siinä mielessä erityisiä, että ne vain harvoin luo ihmiselle subjektiivisia oikeuksia, joihin ihminen voi tehokkaasti vedota. Pikemminkin ne velvoittaa julkista valtaa tavoittelemaan jotakin asiaa jättäen ne keinot, joilla sit, sitä tavoitetilaa kohti edetään niin avoimeksi, esimerkiksi edistämään väestön terveyttä tai ihmisten mahdollisuuksia kehittää itseään. No, tämä tämä tota, edistämisvelvoite on sosiaalis sosiaalisia oikeuksia. Jäsennettäessä lähtökohtaisesti kysymyksessä on tämmöinen progressiivinen edistämisvelvoite. Meillä on se tietty tavoitetila, jonkinnäköinen imaginäärinen ideaali siitä, että ihmisten terveyttä on edistetty maksimaalisesti ja sitä kohti meidän sitten pitäisi, pitäisi kulkea maksimaalisin käytössä olevin resurssein. Tämä on se hankaluus. Siis sosiaalisia oikeuksia pitää toteuttaa maksimaalisin käytössä oleviin resursseihin. Mitä maksimaaliset käytössä olevat resurssit on, on vaikeampi kysymys. Missä määrin maksimaaliset käytössä olevat resurssit on sitä, että sitä pitää kantaa veroilla? YK on talous- ja sosiaalikomitea on yksilitteisesti todennut, että aivan minimaalinen ja luonteeltaan regressiivinen, eli köyhiltä enemmän kuin rikkailta ottava verotus, ää, ei ole se tapa, jolla. Kannetaan maksimaalisia resursseja niin kuin parhaiten, mutta me ei oikeastaan saada ö, mistään johtoa sille, että mikä olisi se oikea tapa. Siis me voidaan paikantaa erilaisia vääriä tapoja löytää maksimaaliset resurssit, mutta ei sitä oikeaa. Me astutaan oikeastaan sen oikean tavan etsimisessä politiikan puolelle. Ja ö, se on yksi sellainen keskustelu, jonka kanssa me jatkuvasti liikutaan. Toinen olennainen kohta, joka oikeastaan on keskeisin, keskeisin kulmapala keskustelulle ää, talouden ja sosiaalisten oikeuksien suhteesta on se että, ää, se, että meillä on se tavoitetila, jota kohti meidän pitäisi edetä, edellyttää loogisesti sitä, että me kun ollaan saavutettu jokin taso, niin ei mentäisi siitä tasosta alaspäin, emme siis heikentäisi jo saavutettua toteuttamisen tasoa jälleen, jos me katsotaan tarkemmin tähän keskusteluun, me emme saa heikentää toteutumisen tasoa, jos meillä ei ole siihen hyväksyttäviä syitä. Milloin meillä on hyväksyttävät syyt, on se olennainen kysymys. Tähän YK talous- ja sosiaalikomitea on vuonna 2012 antamassaan kirjeessä jäsenvaltioille luonnostelu neljä keskeistä tekijää, joihin meidän pitäisi kiinnittää huomio silloin, kun ää, julkistalouden rahoitusvaikeuksilla perustellaan sitä, että sosiaalisia oikeuksia leikataan. Neljästä tekijästä ensimmäinen on se, että heikennyksen tulisi olla luonteeltaan väliaikainen. Me koetaan, että sosiaalisia perus- ja ihmisoikeuksia rikkovat sellaiset julkistalouden äh, äh, taantumalla, rahoitusvaikeuksilla perusteltavat tai perustellut heikennykset, jotka ajoittuu pidemmälle kuin se julkistalouden taantuma kestää. Siis yksi kulmapala pohtii tätä keskustelua on taaskin se, että millä tavalla me argumentoidaan kunkin taantuman kesto. Ja jos me argumentoidaan esimerkiksi, että jokin julkistalouden rahoitusvaikeus on luonteeltaan pysyvä tai vaikkapa vuosikymmeniä kestävä, niin silloinhan jälleen tämän toimen oikeutuskin ulottuu niin pitkälle kuin tämä, tämä argumentaatio kantaa. Toinen seikka, jota meidän pitäisi katsoa on oikeasuhteisuus. Yksikään heikennys ei saa mennä pidemmälle kuin on niin kuin tämän talousvaikeuksien kannalta välttämätöntä, perusteltua. Siis jos mun tarvii säästää kymppi, niin mä en saa säästää satasta. Se niin kuin, niin kuin, niin kuin tarve kantaa kymppi perustelee, tarve säästää kymppi perustelee vaan semmoisen toimenpiteen, jossa on säästettävä kymppi. Tämän ongelmana on toki siis taas se epävarmuus, joka liittyy siihen, että millä tavalla me pystytään öö, Kulloinkin argumentoimaan siitä, että mikä oikeastaan on se ä, tarvittavan säästön tai tarvittavan menovaikeuden laajuus. Kolmas tekijä on helppo. On itsestään selvää, että jokaisella sosiaalisella oikeudella on ydinalue, jonne ei saa koskaan mennä. Se mikä taas on ongelmaa, kun me keskustellaan ydinalueesta, on se, että meillä ei oikeastaan ole minkäännäköistä käsitystä siitä, että missä kulkee jonkin sosiaalisen perus- ja ihmisoikeuden ydinalue, missä on terveyden edistämisvelvoitteen ydinalue, missä on välttämättömien sosiaali- ja terveyspalveluiden ydinalue, jota ei saa missään tilanteessa rajoittaa. Tämän ongelmana on suomalaisessa keskustelussa se, että me itse asiassa käytetään ydinalue, keskustellaan ydinalueesta kääntäen. Me Suomessa keskustellaan ydinalueesta nimeämällä joitakin juttuja ää, sellaisiksi, että niissä ei ole vielä puututtu siihen ydinalueeseen. Me ei oikeastaan keskustella siitä, että mitä se ydinalue pitää sisällään. Neljäs tekijä, joka on oikeastaan keskeisin tässä talous- ja sosiaalikomitean kirjeessä, on se, että perusoikeuksien heikennykset eivät saa koskaan lisätä eriarvoisuutta. Niitä ei saisi kohdistaa heikoimpiin tai haavoittuvimpiin. Ne pitäisi kohdistaa mahdollisimman pitkälti sellaisilla tavoilla, jotka äh, pyrkivät ainakin hillitsemään taloudelliseen taantumaan tyypillisesti liittyvää eriarvoisuuden kasvua. Ja tästä me oikeastaan päästään tämän niin heikennyskieltoajattelun ytimeen. Heikennyskieltoajattelu ei ole koskaan ehdoton kielto tehdä jotakin äh, talouden rahoitusvaikeudet ovat aina hyväksyttävä syy tietyn tyyppisiin toimi toimiin ryhtymiseen, koska äh, oikeuksien toteuttaminen kysyy voimavaroja ja on aina kytköksissä resurssiallokaatioon, Mutta meidän pitää priorisoida. Meidän pitää priorisoida niin, että äh, me toteutetaan sitä hyvinvointivaltiollisen perus- ja ihmisoikeusparadigman ytimessä olevaa ajatusta ihmisten eriarvoisuuden kurissa pitämisestä. Tämä kehikko tällaisena on oikeastaan kehikko, joka on ollut taustalla esimerkiksi Portugalin ja Liettuan valtiosääntötuomioistuinten tässä viime aikoina tekemissä ratkaisuissa, joissa on pohdittu näiden maiden talouskuripolitiikan valtiosääntökysymyksiin. Suomessa sen sijaan mitään tämän tyyppistä arviointisabluuna ei ole vielä omaksuttu. Tähän, tähän arviointikriteeriin ei ole varsinaisesti Suomessa viitattu esimerkiksi perustuslakivaliokunnan ää, kunnan käytännössä laisinkaan. Me voidaan sanoa, että koko, koko keskustelu siitä, että ö, miten me Suomessa otetaan käsitteellisesti haltuun ö, julkistalouden menosäästöjä ja niihin liittyviä perus- ja ihmisoikeuskysymyksiä on semmoinen kääntämätön kortti. Me ollaan aika lailla liikkumassa sen kortin kääntämistä kohti. Me ollaan oikeastaan Viime hallituskaudella esimerkiksi päästy käsittelemään aika helppoja G teemoja viime, eduskunta, tai viime hallitus esitti, että opetustoimen saralla säästöjä toteutettaisiin sillä, että lopetettaisiin tosiasiallisesti muslimien uskonnon opetus. Öö. No oli aika helppo silleen argumentoida, että mus, hyvin pienten säästöjen löytäminen siitä, että asetetaan pienryhmäisen uskonnonopetuskynnykset niin korkealle, että se käytännössä lopettaa Suomesta muslimia. Uskonnonopetuksen on juurikin sen tyyppinen kielletty tapa etsiä säästöjä, että tätä ei voida tehdä. Mutta nämä on helppoja kysymyksiä, siis tämän tyyppisten asioiden toteaminen perus- ja ihmisoikeuksia loukkaavaksi on helppo kysymys. On täysin selvää, että me ollaan Suomessa etenemässä kohti, kohti vaikeampia kysymyksiä. Ja mä nostelen teille loppuun kolme semmoista niin kuin teemaa vielä, jotka mun mielestä on olennaisia, kun me pohditaan näitä vaikeuksia, vaikeiden kysymysten ratkaisua. Öö, Yksi on se, että kun me pohditaan oikeuden toteutumista, niin kokemus siitä, milloin oikeus toteutuu ja oikeuden toteuttaminen optimaalisesti mahdollisimman tehokkaasti johtaa täysin erilaiseen lopputulokseen usein. Me ollaan esimerkiksi osana tätä meidän syrjäkuntia koskevaa tutkimusta niin tutkittu eh, ensihoitoyksiköiden ja ensihoitopalveluiden sijoittumista siellä, missä meidän mielestämme ensihoito toteutuu Suomessa kaikkein parhaiten, koetaan sen toteutuvan kaikkein huonoiten. Se johtuu siitä, että se teko, jolla ensihoito on useimmiten saatu toteutumaan syrjäseuduilla parhaiten, on se, että ensihoitoyksikkö on sijoitettu kahden kunnan keskuksen väliin. Silloin ensihoitoyksikkö ei sijaitse kummassakaan kunnassa eikä mistään löydy sellaisia ihmisiä, jotka kokisivat, että se on niin kuin, niin kuin ihan siinä, siinä hollilla. Kaikkien mielestä tämä tila oli huono. Vastaavasti taas siellä, missä ensihoito toteutuu meidän mielestämme huonosti, siinä on saavutettavuusongelmia, niin on usein ylläpidetty sellaista niin kuin, niin kuin käytäntöä, että se ensihoitoyksikkö on fyysisesti siinä kunnantalon viereen rakennetulla paloasemalla, josta toki palotoimi on saattanut jo lähteä, mutta se ensihoitoyksikkö siinä edelleen on. Tämän tyyppiset asiat on siis vaikeuksia, vaikeita. Meidän pitää jotenkin niin kuin pohtia tämä kokemuksen ja optimaalisen tehokkuuden epäsuhta. Toinen vaikea kysymys, jos mennään sinne kuntatodellisuuteen, jossa sosiaaliset oikeudet toteutuu, sivistykselliset oikeudet toteutuu, oikeastaan meidän kaikki peruspalveluihin liittyvät oikeudet toteutuu, on toimivan palveluverkon ja kuntaidentiteetin haaste. Hirveän monet tahot tot, kokee, että tietyn tyyppisten asioiden oleminen heidän kunnassaan on tärkeää heille heidän identiteettinsä kannalta. Täysin riippumatta siitä, että onko sillä mitään tekemistä sen asian niin kuin tekemisen tosiasiallisen toteuttamisen kannalta. Itse asiassa hirvittävän monessa paikassa koetaan, että identiteetin kannalta on tärkeää jatkaa toimintoja mahdollisimman pitkälti niin kuin niitä on totuttu tekemään. Ja silloin oikeastaan ummistetaan korvat kaikelta semmoiselta keskustelulta, jossa me voitaisiin tarkastella jotenkin ö, oikeasti sen ö, palveluverkon toimintaa ja järkevyyttä, koska siihen ei, siihen ei haluta, haluta mennä. Kolmas haaste on ihmisten toimintavalmiudet. Sosiaalisten ja sosiaalisten oikeuksien toteutumisessa oike, ole, oikeasti olennaista ei oikeastaan ole se, että kuinka hyvin me pystytään määrittämään jonkun oikeuden sisältö, kuinka hyvin juristit pystyvät ottamaan haltuun sen, että mikä, mikä, mitä tämä oikeus pitää sisällään ja mitä se ei pidä sisällään. Olennaista on se, kuinka hy hyvin ihmiset pystyvät käyttämään niitä oikeuksiaan. Ja olennaista ihmisten oikeuksien käyttämisvalmiuksissa on myöskin se, että kuinka hyvin ja Tasaisesti ihmiset, jotka on oikeutettuja tiettyihin sosiaalipalveluihin esimerkiksi, pystyvät näitä oikeuksiaan niin kuin, niin kuin hankkimaan. Me havaitaan entistä enemmän sellaista eriytymiskehitystä, jossa ö, syntyy kuplia esimerkiksi järjestöjen ympärille, jossa sen kuplan sisäpuolella olevat kouluttautuvat ja saavat valmiuksia oikeuksien hallintaan hyvin ja osaavat tehokkaasti näitä hankkia, vaatia ja samalla meillä on iso osa näiden kuplien ulkopuolista puolella jääviä ihmisiä, joilla periaatteessa olisi ne samat oikeudet, mutta joilla ei ole minkäännäköisiä valmiuksia hankkia niitä. Yksi tämmöinen keskeinen toimintavalmiuksien eroa ylläpitävä asia on se, että meidän sosiaalisektori juridisoituu kovaa vauhtia ja oikeudellinen osaaminen jakautuu hirveän eriarvoisesti ö, niiden ihmisten keskuuteen, jotka ovat jotka sosiaalisten oikeuksien käyttäjiä. Ö, on niitä, joiden lähellä on juristeja ja on niitä, jotka ei ole koskaan kuuletkaan siitä, että olisi jonkinnäköistä mahdollisuutta saada jonkinnäköistä juridista apua. Just tällaiset asiat tuottaa eriarvoisuutta ja tällaisten asioiden taklaaminen on sosiaalisten oikeuksien keskustelun ytimessä. Oikeastaan meidän siis pitäisi kääntää hiukan keskustelua poispäin tästä niin kuin juridisoitumiskehityksestä ja semmoisesta... Niin puhtaasta juristijuridiikasta ja ottaa enemmän huomioon ihmisten, ihmisten toimintavalmiuksissa olevia eroja. Mutta lienee aika päästä Tuomas ääneen. Kiitoksia omalta osaltani. Kiitoksia Pauli. Rautiainen, hän puhui nimenomaan kuin yliopistotutkija, mutta Pauli, et pääse ihan helpolla. Yksi kysymys, sinäkin käytit konditionaalia, tämä on pakko käyttää, pitäisi ja pitäisi. Esimerkiksi nyt on tullut ilmi, kun tämä taika eli tyhjä laatikko talous on avattu, mitä pieni ihminen kärryssään istuva tai on kulkeva voi tehdä, kun kunta ilmoittaa, että nyt vaan vähennetään puolet sun tunneista. Mitä sä vastaisit? Avustajatunneista siis. Mitä se voi tehdä? Tota, mä en ole siis tämän sektorin juridiikan ammattilainen, joten mä en osaa sanoa, mitä mä tuohon tohon vastaisin, mutta sen perusteella, mitä mä tästä sektorista tiedän, niin mä oon huolissani siitä, kuinka erilaisia tuntemuksia eri ihmisillä siellä kunnissa on, kuinka erilaisten mekanismien kautta eri ihmiset lähtee etsimään tuohon vastauksia ja siitä, kuinka joku siellä kunnassa, joka tapauksessa varmastikin onnistuu saamaan ne avustajatuntinsa takaisin ja toinen niistä ei onnistu. Ja tätä samaa keskustelua käydään niin kuin, niin kuin monissa, monissa paikoissa. Haluaako Elina Akaan Penttilä, juristi, vastata, miten siinä vaiheessa taistella kuntaa vastaan ns. taistella, sitähän se on käytännössä jos ilmoitetaan, että sun 80 tunnista lähtee puolet pois? Joo, eli tuota, tosiaan kyllä niin näen saman ongelman, mitä edeltävä puhuja, puhuja, tässä niin kuin totesi. tämä on vammaisten ihmisten, vaikea vammaisten ihmisten kohdalla on erityisen, erityisen problemaattinen tämä, että, että mitkä on ne kyvyt itse päästä omiin oikeuksiinsa. Ja tässä polukassa se heikoimman, heikoimman asema on niin kuin korostuneesti esillä melkein voi sanoa kaikissa niin kuin asiakastilanteissa. Ja, ja tuota, mä en nyt tiedä, tarviinko mun paljon kysymyksiä vastata, mutta tämä on kysymys on sellainen, mikä kyllä on ihan todellisuutta. Ja, ja siinä nimenomaan kysytään niitä yksilön kykyjä ja mahdollisuuksia myös asiantuntija-apua näissä tilanteissa, joissa viranomainen on sitten ihan eri mieltä tästä asiasta ja tarvittiin että hyvin niin tämmöisistä perustavaa laatua olevien oikeuksien ja tilanteiden kohdalla niin näissä kysymyksissä ollaan. Eli ollaan taas samassa lauseessa pitää pitää puolensa. Pirkko, mekin vammaisfoorumista heitin vaan tämmöisenä väliheittona, että kerätä sinne mustaan pikku mahdollisimman monta vammais- ja sosiaalilainsäädännön tunteva juristin nimeä ja joskus tarjota niille kaffia. Mä olen nimittäin havainnut tämän, että, että jos ystäväpiirissä on monta juristia, niin joku niistä kerkiää aina jossain kohtaa vähän jeesaamaan, kun se on kaikkein vaikeinta. Kun tämähän on kuuluisa tämä amerikkalainen sananlasku, että se joka itseänsä edustaa, niin sillä on hölmöpäämies. Eli, eli, kyllä sitä asiantuntevaa juridista apua kyllä tarvitaan. Ja nämä on just nimenomaan kriittisiä tilanteita, kun, kun se avun tarpeen määrittely ja se myöskin, mä ehkä, Lisäisin vielä se myöskin määrittely, että kunta voi määrätä uuden järjestämistavan. Ei niin, että otetaan välttämättä niitä tunteja pois, vaan todetaan, että odotetaan siellä kotona, niin kun tulee kunhan kerkiä. Mutta se kahville, kahville niin juristia käyttävä, käyttävä, ihminen on se meidän hyvä osa ne vammaisemme. Mä olisin siis huolissani ennen kaikkea, siis, siis, jos poimitaan meidän laillisuusvalvontakäytännöstä esimerkiksi siitä, että meillä anestesia hammashoitoa vaativa, vaikeasti kehitysvammainen, puhekyvytön ihminen hakkaa kuukauden verran päätään seinään, ää, laitoksessa, ja sen jälkeen, hän niin kuin, niin kuin, kun hän on hammaskipuunsa ensin hakannut sitä päätä seinään kuukauden, niin sen jälkeen niin kuin, niin kuin hän saa jotain. Siis nämä on niitä... Niin kuin, niin kuin asioita, joissa me todella ollaan ihmisoikeuksien ää, ytimessä. ja Tämän tyyppisessä tilassa oleva ihminen, tämänkin siis tapauksen taustalla oli ihminen, josta ei todellakaan, niin, siis hänellä ei ollut mitään muuta verkkoa oikeastaan ilmeisesti siinä lähellä, kun tapauksen seikkoja katsoi, kuin se ää, julkinen laitos, joka hänelle tarjosi sen ää, kuukauden verran. Pääseinään hakkaamista. Siis siellä meillä on niin kuin, niin kuin, niin kuin, niin kuin ne perustavimmat ihmisoikeusloukkaukset ja näiden tapausten tavallaan skaalaamista muualle, niin me nähdään sitä ö, suomalaisen ihmisoikeuksien toteutumisen ar arvoa. Siis eri ihmisillä on erilaiset toimintavalmiudet ja meillä on semmoisia taskuja, joissa ihmiset putoaa Suomessa niin kuin erittäin ei-tyydyttäviin, ihmisoikeuksia räikeästi loukkaaviin, loukkaaviin tiloihin. Ja silloin me puhutaan jostain muusta kuin avustajakunnan tai avustajatuntien puolittamisesta ja sen ongelman taklaamisesta juristin kahvilla käyttämisessä.